Hei! Tervetuloa luonnonkauniiseen Äijälän rantaan Asunto Oy Jyväskylän maailmanpylvään esittelyyn. Maailmanpylvästä kuvataan myyttisenä maan ja taivaan yhdyssiteenä ja taivaankannen tukipilarina. Tämä rakennus on todellakin nimensä veroinen. 13-kerroksinen maailmanpylväs yhdistää maan, taivaan ja veden. Se sijaitsee aivan Jyväsjärven rannalla Jyväskylän uudella asuntomessualueella. Ainutlaatuisen arkkitehtuurin lisäksi suunnittelussa on otettu huomioon asumisviihtyisyys ja käytännöllisyys. Asuntojen varustus ja materiaalit ovat erittäin korkealuokkaisia. Huonekohtaisesti säädettävä lattialämmitys hellii jalkojasi kaikkialla, missä liikutkin, ja kesäkuumalla voit säätää jäähdytyksen haluamallesi tasolle. Jokaisen asunnon olohuone avautuu tilavalle, lasitetulle parvekkeelle, josta on hulppeat järvimaisemat Lutakon siluetin ja kaupungin keskustan yli aina Laajavuoren huipulle asti. Maailmanpylväässä on jäljellä vielä 4 huoneen ja keittiön asuntoja. Ota yhteyttä OP Kiinteistökeskukseen ja tule itse aistimaan tämä upea kokonaisuus.